Miksi käyttää Työpankin palveluita? Numero ykkösenä meillä on laatu. Laatu on se asia, minkä varaamme toimintaamme rakennamme. Laatu on se, mikä täytyy olla kunnossa, jotta voi rakentaa pitkäaikaista yhteistyötä asiakkaiden kanssa. Laatu on lupaus siitä, että me pystytään tuottamaan asiakkaan vaatimukset ja se on meille kunnia-asia. Asia on toinen, mikä on hieno elementti, yhteiskuntavastuu. Sä varmistat yhteiskuntavastuun toteuttamalla palveluita meidän kautta. Eli sä varmistat sen, että työntekijällä on työehtosopimuksen mukaiset palkkaukset ja asiat kunnossa. Eli me päästään kiinni ehkä erilaiseen kohderyhmään kuin perinteisimmät alalla toimivat yritykset. Samalla myös yhteiskuntavastuu varmistuu ja tukee hyvää työtä. Meillä on hyvin laaja kohderyhmä, mikä kuuluu Työpankkiin. Siellä on erilaisia painopistealueita, on nuoret alle 30-vuotiaat, mitkä on nuorisotakuun piirissä. Sitten on pitkäaikaistyöttömät, osatyökykyiset maahanmuuttajat, sitten on ne, ketkä on 6 kuukautta ollut työttömänä. Eli meillä on hyvin laaja kohderyhmä, eli meillä on tosi iso repertuaari työnhakijoita, mistä me näitä palveluita tuotetaan. Eli kyllä meillä hakijoita löytyy. Meidän kanavat on, että me käytetään myös julkista hakua ja meidän omia CV-pankkeja, mitä meillä on hakenut työnhakijoita. Eli meillä on hyvin laaja repertuaari työnhakijoita. Me etsitään työpaikkaan työntekijää. Vähän erinäköisellä kuvakulmalla, eli me skaalataan sitä porukkaa tämän Työpankin kohderyhmän mukaisesti. Me ei mennä vaan se kaikki hakijat, vaan me ensisijaisesti mennään se Työpankin kohderyhmä edellä ja me katsotaan sieltä sitä sopivaa ehdokasta ja sen jälkeen mennään vasta avoimille markkinoille etsimään sitä työnhakijaa. Sinä olet se, kuka sen vaatimuksen meille määrittää ja me lähdetään sitä vaatimusta täyttämään. Työnantajalla on mahdollisuus saada palkkatukea näistä meidän kohderyhmästä. Eli tämä palkkatuki on erittäin mielenkiintoinen ja hyvä kannustin palkata meidän kohderyhmää töihin, koska me ollaan mukana auttamassa sen palkkatuen hakemisessa ja halutaan olla nopeita ja reagoida asioihin ja olla vakavia, koska on kyse kumminkin työllistämisestä ja se on erittäin hieno juttu ja siihen me suhtaudutaan vakavasti. Mun mielestä on hieno elementti on myös se, että meidän kautta nämä työsuhteet, niin me saadaan näihin kiinteitä viikkotunteja, pitempiä sopimuksia, kun me pystytään näitä palkkatukiasioita tuomaan tähän esiin, niin kaikki hyötyy tästä. Työntekijä, työpankki, yritys ja yhteiskunta. Tämä on tosi hieno järjestelmä, mitkä tämä palkkatuki on tuotu tähän työllistämiseen. Esimerkiksi nuorten sanssituki, niin aivan loistava 700 € kuukaudessa palkkakustannuksiin. Ja onhan se tosi iso yhteiskunnan vastaantulo siihen, että palkkaa nuoren töihin. Eli kyllä työnantaja nyt saa niin hyviä kannustimia nuorten palkkaamiseen, että ei sen pitäisi rahasta jäädä kiinni. Me edustamme Povalliuspalvelut Oy Työpankkia, joka toimii Hämeenlinnassa ja vastaa alueesta Kanta-Häme. Mutta meillä on sen lisäksi palveluita ympäri Suomea valtakunnallisesti ja toteutamme projektit yhteistyössä muiden työpankkiyritysten kanssa, joiden yhteystiedot löytyvät osoitteesta työpankki.fi. On ihan kaikille työnantajille tämä on suunnattu, että meilläkin on asiakkaina on ihan 1 hengen yrityksiä ja sitten on 3000 henkeä työllistäviä yrityksiä, että kyllä meillä on laaja tuo valikoima, sopii ihan kaikille työnantajille. No, minkä tyyppisiä toimeksiantoja me yleisesti tehdään, niin kyllähän iso osa painottuu tuommoisiin avustaviin työtehtäviin. Logistiikka, teollisuus, kaupan ala,
tyyppisiin niin kuin avustaviin työtehtäviin. Eli meidät löytää osoitteesta työpankki.povallius.fi osoitteesta. Käy tsekkaa se ja sen jälkeen käy tsekkaa Facebook-sivut nimellä Povallius Palvelut Oy Työpankki. Käy tutustu referensseihin ja juttuihin ja työpaikkoihin.